Siis mä voin sanoa, että täällä tulee, kattokaa, jumalauta tätä lunta. Ihan oikeesti. Ui. Lumipallona luokses pompin. Oi. Oisko rontti kakka mitä? Nyt on kiva tehdä kakka. Nyt ne ei huomaa, niin ihmiset, kun sä teet sen pökäleen, niin se on 10 minuutin päästä pois. Sitten se tulee vasta keväällä Lahtiryhmään se maininta siitä, että taas on koiran paskaa jumalauta ollut tuolla lumipenkalla. Saatana, niin. Suuri koiran paska probleema ilmestyy sitten keväällä. Tää tulee niin paljon lunta, saatana. Täällä mä laitan kameran vittu, ettei tää kastu.